Ja minijutussahan menee sillä lailla tosiaan, että tuonne ihanne aikaan täytyy tuo rata taputella, että pääsee tuonne finaaliin eli Kaakiliti-radalle. Meniradalle lähti juuri Setlanilla Aada ja Anna Ström putkesta valmistautuu 4 vuosi. Mitä ne mielestäni no leikkaus pinuvarassa ne Kaksiradalla 5 minuuttia on kulunut, rataan tutustumisaika päättyy. Saatte lähteä valmistautumaan. Ensimmäisenä kaksina tähän viimeiseen porukkaan lähtee 701 Ritter. Valmistautuvat 702, 703, 704. Oikeasti säännöstä.